että mitä sä teet 13-vuotiaana? Siinä ekan kirjan sivujen alaosassa näkyvää salakirjoitustekstiä mä siis osasin lukea ja kirjoittaa sujuvasti. Mulla on 5 tähden kirjain putki päällä. Moikka, mä oon Vipobookin Laura. Ja nyt on vuorossa pitkästä aikaa tällainen 1 päivän lukuvlogi. Nimittäin nyt on sunnuntai ja aamilukumaratonin 4. eli viimeinen päivä. Mulla oli alun perin tarkoitus tehdä lukuvlogi näistä kaikista 4 päivästä, mutta koska mä tein viime viikolla 7 päivän lukuvlogin ja mä oon tässä tällä viikolla kuvannut 2 eri videota, joista tulee niinku megalomaanisen pitkiä, niin mä nyt ajattelin, että voisi olla pitkästä aikaa täällä teen maltillisemman mittaisen lukuvlogin. Tai katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Mulla on aina tapana hypötellä niin kauheasti. Kello on ihan kohta 12. Mä editoin ja julkaisin tossa aamupäivällä lahjavinkkejä vastavalmistuneille. Linkkaan sen tänne alas, jos et ole vielä nähnyt. Mutta nyt vihdoinkin aamupalaa parvekkeella kirjan kanssa. Mulla on tällä hetkellä kesken Pia Leinon yliaika. Tästä on se kansipaperi pois. Täällä on aika kiva tää kuva täällä kansipaperi alla. Mä oon pikkasen yli puolen välin ja mun tavoite on todellakin lukea tää loppuun tänään. Tää vaikuttaa mielettömän hyvältä kirjalta. Mä oon tällä hetkellä antamassa tälle 5 tähteen. Tässä on ideana se, että päähenkilö on poliitikko, joka on 2020-luvulla ajanut tällaista politiikkaa, että yli 75-vuotiaille pitäisi antaa mahdollisuus tehdä eutanasia tai itsemurha tai päättää päivänsä. Ja sillä tavalla saa sitten verohelpotuksia, eli ei tule perintöveroa. Mutta sitten tässä poliittisessa prosessissa kävikin sitten niin, että 75-vuotiaat menettää kansalaisuutensa, eli sun täytyy tappaa itses viimeistään sun 75-vuotias syntymäpäivänä. Jos sä täytät 75 vuotta, valtio takavarikoi sun omaisuutesi, mutta se palautetaan sun perillisille, jos sä et täytä 76 vuotta. Jos sä täytät 76 vuotta, niin se on sitten pysyvästi valtion omaisuutta, se sun omaisuus. Eli aika kiinnostava lähtöasetelma. Tässä eletään niinku tavallaan tätä 2020-lukua ja sitten rinnalla 2050-lukua. Ja sitä kun tää poliitikko itse täyttää 75 vuotta, hän on tehnyt tällaiset mahtavat exitusjuhlat, josta piti tulla suuri mediatapahtuma, mutta sitten hän ei ehkä olekaan ihan vielä valmis kuolemaan. Tämä on tosi kiinnostava kirja ja silläkin tavalla ajankohtainen, kun miettii, että kuinka paljon nyt vaikka näiden karanteenien takia ollaan mietitty sitä, että pitääkö vanhusten olla sisällä. Ja tiettikö, että mitä rajoituksia annetaan, kuinka helppo on tavallaan rajoittaa toisten ihmisten elämää ja vapautta, kun ne rajoitukset ei koske itseä. Ja sitten kun ne rajoitukset tuleekin omalle kohdalle, niin miltä se tuntuu. Mutta joo, siis mielettömän hyvä kirja. Sitten mä sain eilen luettua loppuun Artemis Fowlin Ellen Colferilta. Mun lapsuuden suosikkeja tai nuoruusajan suosikkeja ja mulla on ajatuksena itse asiassa nyt on yliajan jälkeen jatkaa tämän sarjan toiseen osaan, vaikka se ei ollut mun alkuperäisellä lukulistalla, koska mä annoin tälle 5 tähteä. Siinä saattaa olla puolikas tähti nostalgia lisää, mutta juman kautta tää oli hyvä. Tässä on loistavat henkilöhahmot, mieletön juoni. Mä rakastan tuota sarjaa. Mä en ole koskaan lukenut sitä loppuun asti, joten mä kovasti odotan sitä, että mä pääsen niihin kirjoihin, mitä mä en ole vielä lukenut. Mutta nyt! Aamupala, parveke, kirja. Harmi, että siellä on nyt tosi pilvinen sää, mutta toisaalta kyllä siellä varmasti tarkenee ulkona. Tästä on tarkoituksena tulla ihanan rento sunnuntai. Se on mun päätavoite. Maratonin toinen kokonainen kirja oli siis siinä, Pia Leinon yliaika. Mä annan tällekin 5 tähteä, mikä on aika mieletöntä, koska edellinen kirja, minkä mä saan luettu loppuun, eli se Artemis Fowl sai myös 5 tähteä, samoin kuin Harry Potter ja liekehtivä pikari. Mulla on 5 tähden kirjain putki päällä. Mulla on jotenkin tosi väsynyt olo.
Se johtuu joko tästä kirjasta tai sitten siitä, että mulla on ihan hirveä nälkä. Mutta tää oli siis mieletön. Toi lähtöasetelma on niin tajuttoman kutkuttava. Ja tää kirja oli kirjoitettu upeasti. Varsinkin se kirjan keskiosa oli tosi intensiivinen. Ehkä tää loppu ei jotenkin pitänyt mua enää niin kovasti otteessaan, mutta en mä voi silti vähentää tästä tähtiä. Tää oli upea. Tää jotenkin sai miettimään sitä, että miten helppoa ihmisten on tehdä päätöksiä toisten puolesta ja miten niitä päätöksiä sitten lähdetään kiertämään siinä kohtaa sitten, kun se niin sanottu rangaistus alkaa osua omalle kohdalle. Myös sitä, että miten meidän pitäisi järjestää tätä yhteiskuntaa ja tätä maailmaa, että me tullaan selviämään ilmastonmuutoksen kanssa. Kuinka hyvinvointiyhteiskunta saadaan pidettyä pystyssä. Minkälaisia kaikkia ongelmia tulevaisuudessa tullaan kohtaamaan niin kuin maailman ihmisinä yhdessä. Niin kuin tämä kevät nyt on osoittanut, että samassa veneessä ollaan. Tosin ne veneet on vaan vähän erilaisia. Kaikki on ehkä veneissä, mutta veneet on tosi erilaisia. Ja miten tämä maailma pitäisi järjestää. Toki paljon myös miettii sitä, että mihin elämäänsä ja aikaansa käyttää. Sitä oli paljon tietenkin myös tässä kirjassa pohdittu. Ja että olisiko se, onko hirveämpää kuolla yllättäen vai tietää, että tuona päivänä sä kuolet. Niin, että se voisi merkata kalenteriin. Ja miten sitä kuolemaa lähdettiin tästä kirjassakin tuotteistaan. Siis tää oli tosi mahtavaa pohdiskelua Pia Leinolta. Ja tosi kauniisti kirjoitettu. Tää oli monia sellaisia lauseita, joita mä merkkasin ylös, että haluan nostaa ehdottomasti blogitekstiin sitten. Joo, mä ehkä seuraavaksi menen kirjoittamaan blogipostausta, joka piti julkaista jo eilen, mutta ei oikein irronnu. Ja sitten mä aloitan Artemis Fowlia, koska mä kaipaan nyt jotain vähän kevyempää. Lounas on myös uunissa, joten kohta mä saan myös ruokaa. Ehkä mun jotenkin energiatasot tästä sitten nousee. Nyt on tankattu, joten on aika aloittaa seuraavaa kirjaa. Eon Golferin Artemis Fowl, tehtävä pohjoisessa. Tämä on siis toinen osa Artemis Fowl-sarjaa. Mä siis palvoin näitä kirjoja lapsena. Mä itse asiassa siis luin nämä ensimmäiset ehkä kolme osaa siis niin monta kertaa, että mä muistin ne ulkoa, varsinkin tämän ekan kirjan. Ja siinä ekan kirjan sivujen alaosassa näkyvää salakirjoitustekstiä mä siis osasin lukea ja kirjoittaa sujuvasti. Tai niin sujuvasti, kun nyt tollaisia merkkejä voi kirjoittaa. Joten kyllä, olin aika pakkomielteinen siitä. Tässä on siis pointtina se, että Artemis Fowl on tuollainen 12-vuotias rikollisnero, joka ekassa kirjassa päättää varastaa keijulta kultaa, koska hän on selvittänyt keijujen salaisuuden. Tokassa kirjassa muistaakseni Artemis lähtee pelastamaan isäänsä, joka on kadonnut jonkun aikaa sitten. Tuolta hautaantuneiden alueiden, eli sieltä väen maailmasta, niin päähenkilönä on Holly Short, joka on menninkäinen, mutta asuu siellä maan alla ja on poliisina. Noi on ihan hulvattomia, noi hahmot tossa. Esimerkiksi siinä on sellainen tekniikka-nörtti Kentauri, joka on rakennut ihan uskomattomia laitteita noille keijuille. Ja sitten on komentaja Ruth, joka on niinku todella lyhytpinnainen ja joka huutaa koko ajan ja on koko ajan ihan punainen, mutta on kuitenkin silti ihan sellainen lämmin sydäminen ihminen. Tai ei ihminen, vaan keiju. Joo, kello on 4:30, meillä on 6:00 lukusprintti Ullan kanssa. Instagramissa ollaan nyt siis eilen ja tänään pidetty lukusprinttejä, eli eka vähän vaihdetaan lukukuulumisia ja sitten sen jälkeen 30 minuuttia luetaan sillä tavalla tonne live-kamerat päällä. Mä vähän mietin, että pitäisikö mun käydä tänään pyöräilemässä, mutta mä en ehkä välttämättä jaksa. Meillä olisi myös illalla kaveriporukan kanssa vähän zoomailuja. Joten katsellaan, mutta ehkä mä nyt menen vielä hetkeksi tuonne parvekkeelle. Siinä livessä mä en viitti olla ulkona, koska mä en tiedä, että en halua, että sinne kuuluu kauheasti ulkoa meteliä siihen liveen. Mutta joo, saattaa myös olla, että mä ehkä nukaan päiväunille, mutta katsotaan. Jotenkin tuntuu, että on lukenut tänään niin paljon, että tuntuu hassulta aloittaa uutta kirjaa, mutta
lukumaratonin aikana on hyvä lukea paljon, plus mä kyllä oikeasti kauheasti kiinnostaa päästä taas Artemis Fowlin matkaan. Se, mistä mä tykkään Ön Kolferin tyylissä, on se, että se ei selitä asioita puhki. Esimerkiksi ekassa kirjassa puhuttiin manasammakoista, jotka kiroili kuin merimiehet, ja sitten tuli joku imuttaja etana. Siis tollasia, mitkä tietenkin mainitaan, mutta niitä ei selitetä sen enempää, koska sit se nimi jo tavallaan antaa tarpeeksi aihetta siihen mielikuvituksen hyrräämiseen. Ja mun mielestä se on tosi kiva tapa, koska sillä tavalla saadaan siihen maailman rikkautta, mutta ei jäädä liikaa kiinni niihin yksityiskohtiin. Tykkään myös Ön Kolferin huumorista ja jotenkin tällätteestä hänen kirjoitustyydistään. Tässä alussa muun muassa kuvaillaan Ön Kolferia tällä tavalla. On siis tultu siihen tulokseen, että 13 vuoden iässä hän niin on todettu, että hän on älykkäämpi kuin kukaan ihminen sitten Wolfgang Amadeus Mozartin. Artemis on päihittänyt Chuckin Euroopan mestarin Evan Khashoggin verkkoturnauksessa, saanut patentin lähemmäs 30 keksinnölle ja voittanut Dublinin uuden oopperatalon arkkitehtikilpailun. Hän oli myös kirjoittanut tietokoneohjelman, joka oli siirtänyt miljoonia dollareita sveitsiläisten pankkien tileiltä hänen omalle tililleen, väärännyt toistakymmentä impressionistista maalausta ja huijannut Ken ja Jukansalta huomattavan määrän kultaa. Mitä sä teet 13-vuotiaana? Tässä alussa tosiaan kerrotaan, kuinka Artemiksen isän tällainen kolarahtilaiva upotettiin ja kuinka sitten niitä kolatölkkejä kellui rantaan. Ja mulla on siis todella elävä muistikuva tästä, kun mä ajattelin lapsena, kuinka nää juo lämmitettyä kolaa jossain kylmässä pakkasessa. Jotenkin se jäi mieleen. Oli ihan superhauska toi lukusprintti ja meillä oli myös sitten pelailua ystävien kanssa. Se oli myös todella kivaa ja vielä kotitekoisia hamppareita. Nyt mä luen Artemis Fowlia niin pitkään kuin jaksan. Kello on varttivälle 12, joten luultavasti en kauhean pitkään jaksa. Mä oon nyt sivulla 100. Katsotaan kuinka pitkälle pääsen. Mutta tämän lukumaratonin aikana, nyt mä unohdin, mä oon lukenut varmaan ainakin yli ne 700 sivua. Ja sitten pari tuntia äänikirjaa päälle. Olen ihan tyytyväinen. Mutta otetaan sitten vielä kauheasti. Otetaan huomenna, kuulkaa sitten yhteenveto. Täytyy sanoa, että ihan hirveän montaa sivua en jaksanut lukea enää illalla. Mutta yhteensä koko 4 päivän lukumaratonin aikana mä luin yli 700 sivua ja kuuntelin vielä melkein 3 tuntia äänikirjaa. Ihan hyvä suoritus, etten sanoisi. Nyt on lukenutkin jo itse asiassa loppuun ton tehtävä pohjaisessa. Mä annoin myös sille 5 tähteä. Siinä on vaan niin loistuvat noi henkilöhahmot. Ai että mä tykkään siitä. Jätä hei kommentteja tonne alle, jos sä oot lukenut myös Artemis Fowlia tai tota yliaikakirjaa. Ja myös maraton kuulumiset voit kertoa näin vähän jälkijättöisesti, jos osallistuit meidän aamilukumaratonille. Mä oon itse asiassa tällä viikolla kuvaamassa vähän varastoon videoita kesää varten, joten jos sulla on jotain videotoiveita, niin nyt voi niitä esittää. Mahdollisuuksien mukaan niitä sitten toteuttelen. Me nähdään seuraavassa videossa sunnuntaina. Siihen asti, moi moi!